Tervehdys. Tiedättekö, mitä yhteistä on Suomen taloudella ja Suomen säällä? No, tietysti se, että aina kun luulee, että vähän on kirkastumassa, niin ilmestyy jostain joku pahan ilman lintu ja sanoo, että tulee tässä vielä yksi lumimyrsky tai että ei se nousukausi nyt ihan tässä kohtaa vielä sittenkään alkanut. No, erityinen järkytys nämä lumisateet näyttävät olleen Helsingissä ja Turussa. Se on tietysti ymmärrettävää, koska niissä ei ole totuttu siihen, että jääkiekkokausi jatkuu näin pitkälle kevääseen. No, joku sentään on voittanut tässäkin tilanteessa ainakin rengasliikkeet, kun suomalaiset ovat kantapään kautta joutuneet opettelemaan, että ehkä sitä kesärenkaiden vaihtoa ei kuitenkaan kannata katsoa kalenterista, vaan pikkusen ikkunastakin. Tulee mieleen entisen miehen armeija-aika, jolloin tottui siihen, että karvalakin käyttö katsottiin kalenterista eikä suinkaan kasarmin ikkunasta. Tuolla eduskunnassa yritetään taas vaihteeksi kaataa maan hallitusta, tällä kertaa sairaalaverkon alasajoon, mutta se nyt on tietysti nähty, etteivät tässä maassa hallitukset välikysymyksiin kaadu. Tällä kertaa epäluottamusta puuhataan myös sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juusolle, joka meni lehtihaastattelussa kertomaan, että 100 miljoonan euron leikkaukset sosiaalihuoltoon tuivat hänelle yllätyksenä. No, Juuso ei ole ensimmäinen eikä varmasti myöskään viimeinen ministeri, jolle hänen selkänsä takana sovitut leikkaukset ovat yllätyksiä, mutta se on tässä poikkeuksellista, että Juuso meni julkisesti myöntämään tämän. Tästähän oikeastaan ansaitsisi mitalin, eikä suinkaan epäluottamuslause-esitystä, mutta politiikka nyt vaan on sellaista. Posti kiikutti tämmöisen mukavan kirjan, jossa kerrotaan, että äänioikeus Euroopan parlamentin vaaleissa on ja että taas pääsee kohta äänestää rätkäyttämään tärkeistä asioista. Olenkin jo alkanut tutkia vaalikoneita sillä silmällä ja korvalla, että josko sieltä löytyisi jonkinlaista kantaa siihen, että miten pitäisi suhtautua näihin juomapullojen korkkeihin ilmestyneisiin renksuihin, jotka tuppaavat jatkuvasti tarttumaan nenään ja joita EU:ssa on siis keksitty sen takia, että hapa riittää siihen, kun hauis ei riitä panemaan Välimeren maihin toimivaa pullonpalautusjärjestelmää. Saa nähdä, pääseekö tämmöisistä tärkeistä asioista sitten kesän korvalla päättämään. Suomi ja Suomen purjehtijat ovat tienanneet 2 maapaikkaa ensi kesän olympialaisia. Jos oikein hyvin käy, niin saadaan vielä veneet vesillekin, mutta toisaalta onhan se niinkin, että rannalta on helpompaa huudella.